Tervetuloa mun kanavalle. Mun nimi on Oskar Sebastian. Mä kutsun itteni Osseksi tosi paljon videoilla, koska se on mun lempinimi. Mä oon 25-vuotias tubettaja Vaasasta. Aloittanut 2 kuukautta sitten nämä tubehommat vasta, joten tosi uusi juttu mulle. Mun kanavalta sä tuut löytämään vlogivideoita, my weekia, my dayta, erilaisia haastevideoita, erilaisia testivideoita, matkustusvideoita, pelivideoita, vähän laidasta laitaan. Jos tämmönen sisältö kiinnostaa sua siellä ruudun toisella puolella, niin laita ihmeestä kanava tilaukseen, niin pysy mun matkas mukana ja pääset seuraamaan mun kehittymistä tubettajana. Nähdään tulevilla videoilla. Kiitos, että katsoit tämän videon. Morjesta!